TTIPiä on markkinoitu sopimuksena, joka tuottaisi uusia työpaikkoja, olisi hyödyllinen pienille ja keskisuurille yrityksille ja kaikin puolin loisi taloudellista hyvinvointia. Mutta nyt kuitenkin voidaan sanoa, että parhaatkin laskelmat ovat aika lailla tyhjän päällä ja sen on komissio itsekin joutunut toteamaan. Todennäköisintä on, että TTIP-sopimuksesta hyötyisivät kaikkein eniten suurimmat yritykset ja tämä, jos mikä, voisi vaarantaa sitten pienten ja keskisuurten yritysten mahdollisuudet.